lintassa menee. Saanko minä yhden kerran vielä testaa? No vähän saa. Sit se osaa ton. Onkohan se ajanut ennen? Älä tuu päälle! Sitä ei itse suojelua. Eihän tuossa mitäänkään. En minäkään usko, mutta tolle mönkkärille käy kyllä varmaan ekaa jotakin. Mä pelottaa, että tulee joku kerta päälle. Ihan innoissaan vaan ajelee tuolla. Onks tuolla joku lumikökkären juttu tuolla alla? On. Joo, kun se on kerääntynyt siihen auraa siihen kiinnikkeeseen. Nyt tulee tää, nyt tulee tää, nyt tulee tää. Ehtinyt vetää jo. No ehtinyt vetää niinku suunnilleen minuutin aikana jo 700-500 kertaa lintassa tuolla. Tässä loppuu kohta akku taas. No kun mä kuvasin koko ajan. Lauri, kohta tänne! Nyt minä näytän, niin mä pääsen videolle. No niin, Lauri, tänne näin! Tähän näin! Anna perhana, nyt tulee taas istumaan.